Tervetuloa Hyvinvointi-Sampoon, kuntoutumaan ammattilaisten hyvään hoivaan, luonnon keskelle ja kauas arjen kiireistä. Meillä Hyvinvointi-Sammossa jokainen kuntoutuja on yksilö, jolle rakennetaan henkilökohtainen kuntoutusohjelma. Kuntoutusjaksoilla on tarjolla monipuolisesti aktiviteetteja, jotka tukevat fyysistä ja henkistä palautumista. Liikunta- ja fysioterapiaa, ryhmäkeskusteluja, ohjattuja harjoitteita, venyttelyä, ravitsemusneuvontaa sekä rentoutusta. Luonto on aina läsnä. Kävelyretkiä, pyöräilyä, kesällä minigolfia ja grillailua. Talvella hiihtäminen ja lumikengät mahdollistavat aktivoitumisen luonnon omissa puitteissa. Meillä majoitut rauhallisesti joko päärakennuksen hotellihuoneissa tai moderneissa rivitalohuoneistoissa, joissa voit saada lisää yksityisyyttä. Jaksojen aikana tarjoamme täysihoidon. Aamupala, lounas, päiväkahvi, päivällinen ja iltapala sisältyvät kokonaisuuteen. Sammon keittiöllä panostetaan siihen, että ruoka on paitsi maukasta, myös ravitsevaa. Oikeanlaisella ravinnolla tuetaan elimistön palautumista, lihasten toimintakykyä, kipujen hallintaa ja yleistä jaksamista. Kela-kuntoutuksiin voi hakea ympäri vuoden. Tarvitset lääkärin lausunnon, jossa suositellaan kuntoutusta, sekä hakemuksen, jonka täytät Kelan Oma-Kela-palvelussa. Myös matkakorvaukset ja mahdollinen kuntoutusraha ovat Kelan kautta haettavissa, mikäli osallistuminen edellyttää poissaoloa työstä. Kuntoutuksen tarkoitus on auttaa sinua selviytymään paremmin arjessa, vähentämään kipua ja lisäämään liikkuvuutta. Jos tunnet, että tarvitset tukea arjen haasteisiin, olet oikeassa paikassa. Tervetuloa kokemaan, miten hyvä kuntoutus voi olla. Hyvinvointi-Sampo odottaa sinua.